pensselit heilumaa, ne pitää saa vuorilauva pohjii. Ja seinää, talvi painaa päälle niin ja maalaamisen menee ainakin 2 viikkoa. Hopi, hopi nyt! No hätää, otin välimaalatun. Täh? Mikä se on? Vaaran välimaalattu on 2 kertaa maalattu asennusvalmis lauta. 6 vakiosävyllä tai juuri sinun haluamallasi värillä. Täytyy sanoa, että poika oli oikeassa. Kaikki 3 sivua kerralla. Kyllä Vaaran välimaalattu on viisas valinta. Se antaa rakentajalle aikaa.